samalla sitten kun tämä kauanko teillä menee, kun te teette alusta loppuun asti yhden tällaisen? Ei kauan. Jos kaikki on hallita, niin ettei tarvitse hakea, niin peruskasi minä olen 10-15 minuuttia. Se on aika nopea. Tunnelma, niin mä ajattelin käyttää tämmöistä. Esimerkiksi Viitasaarella, niin Pissalla on vuosikymmeniä tarjonnut suomalaisille pientä rautakauppatavaraa kätevissä annospusseissa. Se on ihan hauska. Niin, ei se kata kaikkia, mutta siis se on niin kuin sopivaa. Se on se, miksi meidät mielletään. Joo. Kätevä annos, just keksintä. Ihan hauska. Varmaankin kaikki tuntevat nämä tuotteet. Kiitos. Hyvä. Tämä on se kai. Ei tästä ole hyvä mitään. Aina kun menee Pislahylle, niin saa.